Karim tulee valtaan. Koitit lentää auki pois. Meitä suomalaisia on alkutalven viihdyttänyt jälleen suora viihdeohjelma Putous, joka kerää peräti 1,5 miljoonaa katsojaa ruudun ääreen lauantai-iltaisin. Ohjelman sketsihahmokilpailu ratkeaa ensi lauantaina. Silloin sosiaalisen median taiturilla kokoomuslaisella Karim Zyskowicilla on vastassaan velisikiö, aktiivisesti syrjäytyvä rokkari Simpeleeltä. Me yritimme selvittää, mistä sketsihahmojen kampanjarahat ovat peräisin. 45 minuuttia ohjelman saamien vihjeiden mukaan Karim Zyskowicin sketsihahmokampanja olisi osin rahoitettu kokoomuksen kassasta. Rahaa väitetään tulleen myös Jari Sarasvuon Trainers Houselta, jonka hallituksen jäsen Zyskowicz sattumoisin on. Zyskowicz itse kiistää väitteet. Ihana olla tässä haastattelussa. Mikä ohjelma? Tämä on 45 minuuttia ohjelma. Kyllä, ihana suomalainen ajankohtaisohjelma. Ole hyvä, sä voit kusasta. Kiitos. Kysäsen. Onko totta, että sketsihahmokampanjaasi on käytetty kokoomuspuolueen rahaa? Mitä sä kusasi? Näinä avoimuuden aikoina minun vaalirahoitukseni on läpinäkyvä. Kyllä, en ole saanut penniä kokoomukselta, enkä mistään muiltakaan. Jari Sarasvuo piti maksaa mulle vähän, mutta kun Trainers House osake kuntaa pohjan lukemissa, niin ei tullut sieltäkaan. Jarilla ei ollut heitä pikkurahaa. Miten olet rahoittanut sketsihahmokampanjasi? En mitenkään. Ei mulla ole rahaa. Onko taustatukea antanut 69 Eyes? Saattaa olla olematta. Se jää nähtäväksi. Ehkä kirjoitan joskus paljastuskirjan, jossa kerron kaiken. Veli Sikiö, näemme ensi viikolla! Hahmojen saamia äänimääriä ei lähetyksessä koskaan kerrota, ainoastaan jatkoon päässeiden nimet. Onkin huhuttu, että sekä Zyskowicz että Veli Sikiö olisivat maksaneet huomattavia summia rahaa Jaakko Saariluoman henkilökohtaiselle pankkitilille, jotta tämä lukisi paperista juuri heidän nimensä. Se on tyhmä huhu, joka ei pidä paikkaansa. Onko Jaakko Saariluoma muuten yhtään manipuloitavissa? Erittäin. Minä ja Veli Sikiö maksetaan Jaakko Saariluomalle. Jaakko Saariluomalla on niin paksu lompakko, että hän istuukin jo vinossa tällä tavalla. Jos hänellä on takataskussa lompakko, niin hän istuu tällä tavalla. Ei hän tarvitse lisää rahaa yhtään. Negatiivisuus ja syrjäytyneisyys ovat aiempinakin vuosina olleet kilpailussa valttia. Ratsastaako Veli Sikiö nyt syrjäytymisellä Kete Rahkosen ja Riksunjonen esimerkkien innoittamana? Sitäkin on epäilty, että olisit oikeasti aika korkeasti koulutettu, etkä lainkaan syrjäytynyt, vaan hyväpalkkainen nuori mies. Mitä vastaat? Wow, mikä ilmestys! En ole hyväpalkkainen nuori mies. Olen World of Warcraftia pelaava, syrjäytynyt, aktiivisesti syrjäytyvä. Enkä kovinkaan nuori enää. Karim Zyskowicz ja Susa Mattsson! Syytösten, epäilyjen ja huhujen myllyyn vielä yksi väite lisää. Tekevätkö Zyskowicz ja Sikiö sketsihahmokilpailussa itse asiassa omia poliittisia piilokampanjoitaan? Onko sulla suunnitelmia politiikan saralla? Aion Suomen presidentiksi. Saa nähdä. Seuraavat vaalit tulee, se voi hyvinkin olla, että Karim tulee valtaan. Tämä oli kiusallista meille.